Siinä olisi valmetti ja 2 metrin juko kylvölannoti. Säiliö täynnä Niklas Kauraa ja sitä olisi tarkoitus nyt seuraavaksi tuosta kylvää. Jahka tuo naapurini Timo siirtää 2 auton pois välistä, että mä mahdun menemään pellon puolella. Mut viimeisiä viedään. Ja kaurat täytyy saada maahan, niin siinä olisi sitten kaikki valmiit. Sitten täytyy vaan jyrätä vielä varmuuden vuoksi. Mutta otetaan tästä nyt jonkinnäköinen kylvövideo. Sitten olisi taas laari täynnä Niklas Kauraa ja kaipa tuolla nyt 1/4 hehtaarin, 1/2 hehtaarin kylvää. Sitten taas täyttämään.
mulla on toi tässä ajomatka ehkä 0,5 kilometriä pellolla, niin mä käyn täyttämässä koneen kotona. Mä en jaksa niitä säkei kanniskella mihinkä pellon reunaan. Kun ihan pikkusäkki tavarana tää tänne höysetään. Ei tää näin pientä viitteessä suursäkeillä käsitellä. Et toi. Vehnää mulla olisi puolikas suursäkki. Mut mä nyt meinasin, että mä pistän kauraa sen mitä se riittää. Mulla ei oo sitä siementihaa mitään hullun tavalla, kun sit meni se pieneni lajitellesi jonkun verran, kun viime vuosi oli vähän kuiva, niin jyvät taitaa olla vähän kevyen puoleisiin. Mut katsotaan sitten, kun pääsee taas seuraavalle laistolle, niin mä otan sieltä jotain pätkää. Sitten oltais kylvökoneen kanssa taas seuraavalla pellolla. Mitä on, vaikka kylväkoneen huoltaminen sitten taas on yksi kevyempi.
siihen täytyy sitten tehdä vanha-aikainen tarkastus. Sitten katsotaan, että kaikki vantaat on auki. On. Nois pitää hetkinen. Toi on tukos. Mistä se on tukos? Yksi vaan. Tuli auki. Täytyy aina katsoa, että nämä on tämmöisessä vanhassa, että ne on. Asia helpottaisi, kun noi muovit tulisi semmosia, että niistä näkisi läpi. Toinenkin, mikä on mennyt tukkeeseen. Ai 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 ai. Nyt tohu. Huono. Aikamoinen prosentti on mikä. Se oli ehkä vähän liian hyvin öljytty tää koneeni. Ottavat kiinni. Säiliöstä vaan. Onhan siellä vaikka mitään vielä. Kai sitä saa pari lenkkiä ainakin ajaa ennen kuin taas katto. Sitten suunnilleen näillä paikkeilla mä menin ensimmäisenä.
olla. Jos se on se, niin se on helppo homma. Painelaakeri täytyy kytkimestä kans ponjata. Se on, mut se ei vaihda vissiin katkaisupointoon. Purkaa siin saa kummin. Ei ole ainakaan samaa tukkinu. Mitäs täällä reunassa? Tuossa on. Kato, siellä on ollut oljenpätkät kiusaamassa. Huonosti lajiteltua. Voi vittu. Onpas se mennyt vähin. Osaako ottaa? Ei oo jyväni. Tää täytyy käydä täyttämässä. Vähän pelkäsin, että se pääsee loppumaan. Pelkäsin mitään, kun laton paistun uusiksi. Sen kummallisempi juttu.
tuossa kun tarpeeksi katsoo tarkasti, niin ei tästä kyllä siemen ollut loppu, mutta ei sitä kyllä pala jäljellä ollut. Kaikki syöttökoneistossa näyttäisi olevan vielä toi noin tavaraa. Mutta ei täällä kyllä montaa metriä olisi enää menty. Hyvää hetken tuli katsottu, mitä siellä on. Mutta ei mitään. Mä täytän säiliö. Se on tämmöistä mukavaa kuntoilua näin lämpimällä kelillä heitellä tähän viljasäkkeen kyytiin. Sitten olisi kylvöt tältä vuodelta valmiit. Sitten vaan toivotaan, että huomenna tulee vettä ja viljat alkaa hyvin itämään. Ja sitten hyvää satokautta täytyy toivoa kaikille, jotka maata viljelee. Mut kiitos kun katsoitte tämän kylvövideo. Kevät rupeamalla tulee vielä ainakin yräysvideo ja sit ehkä jo remonttivideoita tulee pitkin ja poikin tässä. Ainakin tuota valmettia täytyy ruveta remontoimaan, se ei ole ihan kunnossa enää tällä hetkellä. Mutta hyvin se on jaksanut kylvökonetta vettä. Melkein mä jyrään toi noin, niin perkun kanssa. Ihan vaan siitä syystä, että mä veikkaan, että tulee pimiä ennen kuin kaikki on tehty. Ja tuossa valmetissa ei valottu kauhean hyvässä hapessa, eli johdot on suomeksi sanottuna airit. Mutta ei mitään. Tykäkkää videosta, jos siltä tuntuu, ja tilakkahan kanava, jos sitä ei ole vielä pistetty tilaukseen. Mut kiitoksia kaikille, palataan seuraavassa. Moi!